Mä vedin oikein kalliin energiageelin ihan saatanan kalliin Mountain ja ajattelin, että josko se auttaa. Kyllä, siinä lähtee motivaatio ainakin. Mulla tuli sellainen, että tästä pitäisi pitää vähän kiirettä, kun tuli niin numero 2 rupesi huutaa tässä ja nyt on vain 40 sekuntia aikaa, ei pysty. Mä en vaihtanut nimeä muuten. Mä en tiedä kuka meidän tiimissä on, mutta ei se mitään. Ei mullakaan. Suurin osa vihreä. Suurin se vihreät, joo. Jep. All right, pidetään hauskaa ja katkeillaan. Katkeillaan yhdessä. Katkeillaan on oikein hyvä. Jengi sanoo muuten katellaan, niin voi sanoakin katkeillaan. Joo, kyllä. Mua ahdistaa nyt jo. Niin muakin, sunkin puolesta. Terveisin Lempisen Puuro. Mä olin säätää ihan viime tingasta hiton saapuspäin. Mä uhraan itteni Matti-Oskarilla. Hyvä. Marttyyrilempari. Kyllä. Sopii Aatteen puolesta. Nyt tulee väkeä. Mitä helvettiä? LP270. Katkeespa joku nyt. Niin, joku niitä. Niin. On siellä jo 2 tippunut. Oh. Tähän tekee Mikael. No mun ei. Nyt. Joo. Sami vetää ja Mikaelille sprinttiä. Hyvä plääni kyllä heiltä. On. Oikea game plan. Kohta eka lenknäppäri. Nyt katkes. No niin, meillä on 3-1. Tää pitää voittaa. Putoaa, jos menette kovempaa. Se oli ihan rankka alku. Ei pelkät 7 taakse. Ei mitään. Meidän tehtävä tiputtaa korvalle. Oh. Mutta ei vielä.
No niin. Korhonen saa vetää Tomaksi kiinni. Älä Seipi vedä, hei! En vedä. Seis. No niin. Panu hommi. Hyvä antaa työskennellä. Oikein. Se joutuu kiriin, että saa. Oh. Jeesus. Hyvää touhua. Hyvä mehti. Kauheeta. Otti kiinni. No niin se on. Saisit kiinni. Annan vetää. Joo, älä vedä. Jaksaa. Ei meidän tarvitse vetää yhtään. Ei. Edetään suorotelle. Leikin vähän. Katsotaan lähtee. Sun pitää lähteä mäkeen. Jep, tiedän. Mä jätän tän tosi lyhyeksi. Kova ottaa aina tuon väliin. Hyvä Jamie. Tomat hidasta. Seipi kiihdytä. Joo. Kusi. Joo, ei toimi. Mä kyllä tuut pysyä ton mukaan. Tiedät nyt jo. Mä tipun täällä. Riippuu vähän, että miten meidän matkavauhti pysyy. Mä tipun tähän mäkeen. Sitä älkää päästäkö sitä missään nimessä karkuun. Mukana ollaan näin. Joo, mä jään omalle lenkille. Se Joo. vetää niin kovaa nyt, että mä pystyn. Okei. Okay. Itsikää vuorotelle. Ei kannata vielä. Ei vielä. Mutta tosta 4. pienestä nyppylästä. Alatte väsyttää sitä. Joo. Sitten se joutuu aina se Panu vetämään se toisen täskiin. Kyllä. Hyvä, iskä. Joo, löyly ja se ei piikka Korhosenkin takareikkaan se.
Hyvä, Tomas pääsi irti. Mut Seipin ei tarvi vetää metriikään. Ei niin saada enää. Joo, nyt on tosi hyvät asetelmat. Kyllä Juha, älä luovuta. Joo, vähän pääsi palautumaan. Oli kyllä rajuveto ottaa kiinni, mutta kannatti. Mulla on pakko vähän savuttua tästä. Vähän. Yritän pitää vauhtia yllä. Joo. Joo, sulla on hyvä rako. Eikö se ole? 36. Toi Korhonen ei vedä kauan omaan. 3-1 VKG. 3-5. Päästäänkö Antti sut ja Sami karkuun? Nyt Mikael lähti. Vittu. Ai nyt ei. Tästä mäkeä, Thomas. Joo. Nyt siinä voit vetää kovaa. Sen ne sekunnit tulee. Nähtää Antti. Alkoja taas 1. Nyt Seipi ei saa yhtään antaa löysää. Sun pitää saada tätä vauhtia Tomaskin. Hyvä. Noniin, nyt vuoroveto tämän jälkeen. Joo, teillä tulee kunnolla ero. Vittu. Hiljennä vaan. No 7 sekuntia. Et on 2 teillä mitään hätää vuorovetoilla. Okei, JB. Mä peesän. Muutaan erätä vähän. Hän ei vedä kuin 11 sekuntia. Joo. Anna Lempinen Asikaisen tehdä työ. Annan. Hyvä. Oikein. Tehtiin kauhaseen vaan ensiksi tommonen hyvä ero ja mä oon täällä peesi. Joo. Oikein. Vähän mennään.
Ei oo kyllä näin pahalta tuntunut. Muista Ei oo. viime. Hyvä jätkä, hyvä se niin. Välillä on tällaisia päiviä. Onko teillä peräpää hallussa se tai keskiväli? Teillä on aika hyviä asioita. Oikein. Mun takana on 2 A-tiimiläistä. Mun edessä on 1. Ja sitten sen jälkeen on JB ja Tomas Hatkas tästä yksittäisestä. Joo. No. Nyt ei tarvii ajaa muuta kuin nää välit pitää samana vaan. Vaikka JV. Joo. Matkavauhti riittää. Ei tarvi vetää liian kovaa. Et jää mäkiin vielä. Teillä on semmoinen tilanne, että toi Kauhanen ei oo kauhean kaukana. Ei oo. Katsotaan katsotaan. Tasaista vauhtia, tasaista. Niin, että on 2. No mä oon Niin siinä ollut. Joo, nyt vaan vuorovetoa ja tasasta vauhtia. Eikä kannata siihen mäkeen vetää ylikovaa, kun se väsyttää kaverin. Viimeiseen mäkeen sit kovaa. Joo. No nyt kyllä siellä sillä niin semikovaa vaan. Joo. Selvä. Miten Antilla? Ei hyvältä näytä. Reilu niinku karus. Voi. Eikö ei ookaan? Eikö on? Ei mitään paniikkia. Pietelähän ei malta olla vetämättä, vaikka sillä on oma hatkas. Se vetää sen Mikaelin kiinni. Takkari päällä. Se vetää sen Mikaelin vielä kiinni. Niin vetääkin. Antaa vettä. Eihän toi enää. Antti ei tarvitse tehdä mitään. JV mä venään. Kauheeseen 7 sekään. Ajaa vaan klinikkaa. Lähtee täällä koko ajan. Ai että mä tykkään Jani tuosta sun taktiikasta. Tää on ainut mitä pystyy tekemään. Joo. Se on aina hyvä Tää taktiikka. on sulla vahva. Ei. Nyt ei oo Näytät aika hyvä. juniorille. Nyt on aika hyvä. Kauhasen enää 7 sekkaa. Teillä. Paina vaan Tomas. Mä yritän. Pakko säästää mäkeä. On tää kaunista. Voin huonosti. Voi huonosti vasta sitä jälkeen. Okei. Nyt vaan kovaa jo. Vielä ei oo sen aika. Joo. Se aika tulee vielä. Joo, Joo. nyt vaan. Nyt ei voi keskittyä siihen, kun Kauhanen kiinni nyt vaan. Tiputettu sen vielä mäkeen. Onks JB vielä mukana? Ei, mä oon jäänyt. 12 sekkaa musta. Okei. Mä katon, jos on mäessä mitään. Hyvä Tomas. Mä oon niin kaukana, että älä ainakaan himmaa, ettei toi Korhonen tuossa ohi. Ei siihen 13. Viimeinen kilsa alkoi. Itellä. 20. Mulla on 20. Come on, ajat.
Se Mia Antille. Ei oo paljon enää. Ne on mäessä jo ihan viimeisiä hetkiä. Kyllä. Niinhän ne on. Antti luovuta nyt vaan kadessi korkealle ja tot ne kiinnostaa tonne. Mikael kyllä vetää kyllä kovaa. Miten sillä toistaan voimia? Hyvä Antti, nyt vaan. Viimeiset pihalle. Hyvä. Se tulee kiinni näihin Sami. Nyt vaan kiri. Yes! Hyvä. Hyvä Antti. Tosi kova. Siellä kaivettiin kuoppaa nyt. Hienosti. Hyvä Jani. Hei. Aivan kauhean. Ne on kovia vaan nuo kovat. Ei sitä pääse. Ei pääse. Hyvä Jani, nyt vaan ulos kaikki. Loppukirja ei tuo ohi. Jes. Pistet kotiin. Hyvä Jani. Aivan loistava. Hyvä tiimitulos. Oikein hyvä.